Mene sit vaan nukkuu takas. Joo, moikka. Joo, moi. Okei. No, moi. Onni. Niin, mitä iskä? Mä soitin sun opettajaa, niin ei koulu oo palannut. Mitä sä oikein vale? Mä taidan tästä nyt sit lähteekin kouluun. Joo, moikka. Eikä. Mä on se matikan koe tänään. Mä en jaksa sitä. Mä en jaksa koko koulua. Vitsi mä väsyn. Hei. Jos mä karkaisin vaikka kotoa silleen, että mä ei tarvitse mennä kouluun ikinä. Sitten vois vaan niinku mennä joidenkin tyyppejä taloihin ja pyytää ruokaa ja kaikkea. Hyvä idea hei oikeesti. Mä lähden. Äiti ja iskä luulet muuten, että mä menen tonne kouluun, mut en menekään. Nyt. Lähti. Nyt. Toiset on koulussa, joo. Tuolla olisi hyvä paikka mennä. Mennä kouluun. Nää kummitkin on sika hyvät tässä kuitenkin. Kumista tuli mieleen. Mitäs mä sanon niinku, et mun kumi on puhkea nyt. Mulla ei oo tässä kauheasti aikaakaan. Joo, hyvä idea. Mites matka? Mun pyörän kumi puhkes niin, että mä en sit tästä eikä mennä kouluun, että mä voin varmaan tästä mennä. Ei, kyllä sä kävelee. En mä oikein tiedä. Joo. No, Kävelee. vitsi. Oh. Koulu alkaa taas. Nyt on maanantai, ei jaksa mennä kouluun. Kuinka olisi joku tapa välttää? Mä tiedän. Mennään piiloon, iskä. Onko koulu? Ei kukaan näe mua, eikä löydy tänä päivänä. Etsitään vaan joku piilo. Noniin. Mä löysin piiloon. Täältä ei mua ketään löydy. Tää on ihan opepio. Noniin. Sit täällä vaan kyltää niin kauan, ettei tarvi mennä kouluun. Onni! Missä sä oot? Koulu alkaa. Sä myöhästyt kohta.
löytää. Hitsi. Hei. Jos mä laitan lukkoon oven, niin se ei pääse. No ja ainakin jää. Minne se on jo voinut mennä? Mitä? Tää on lukossa. Eikä mulla oo avaimin mukaan. Voi vitsi. Ihan voi pääsee. No voi vitsi! Ei! Pitää taas vetää ei ja koulu alkaa. No on pakko tehdä asialle jotain. Mä haluan päästä ton bossitason läpi. Mä tiedän. Mä sanon, että mä oon kipeä. Se menee aina läpi. Joo. Hyvä. Joo. Mä vaan sanoin. Ja sit jos se tulee, niin sit mä vaan sanon, että mä oon kipeä. Mä otan pienet nokosta, sit mä alan pelaa boss fightia. Onni, onks se täällä? Koulu alkaa ihan kohta. Mitä iskää? Niin siis joo, koulu alkaa. Mut kun mä mittasin ton mun kuumeen, niin mulla oli ihan sikana kuumet ja kato, mulla tulee taas nyskää ja ihan sikana kutittaa, mulla on taas näppylöitä ja sit vähän räkkääkin tulee. Et saanut kauhean hyvin unta katos. Oli järjestettävää herätä, kun oli ihan tukosnea. Niin. Mä en voi mitenkään tulla kouluun, kun se tarttuu. Et niin. Joo, mä en nyt ihan usko. Mä käyn hakea kuumemittaria. Ok, joo, käy vaan. Joo. Se näkee. Pakko varautua näihin rankempiin keinoihin. Ei se löydä mua ikinä. Onni. Missä sä oot? Ei vitsi, nyt se lähti piiloon. Onko se täällä? Minne se on mennyt? Joo, sä voitkin sit varmaan mitata sen kuumeet. En mä mitenkään. Mä menin itsestään tänne, en mä huomannut sitä. Joo, mitataan sit se kuume. Mittaappa se. Joo. Mittaa se kuume nyt. Joo, kyllä mä mittaan. Joo. Mulla oli kyllä sitä kuume. Joo. Miksi mä mittaan toisen kerran? Mä en nyt ihan usko noihin sun puheisiin. Selvä. Katsotaan vaikka et. Ui vitsi. Mun on pakko jäädä kun 40,5. Annapas se tänne, niin mä katson. Joo. Tässä on kyllä 36. No. Joo, no. Vitsi. Ok sitten. Mennään. Ja taas se koulupäivä. Nyt on vasta tiistai. Mikä juttu ei me iskestä läpi. Aina pitää mennä kouluun. Paitsi yksi juttu ei ehkä mene. Mä laitan kirjat. Mä piilotan ne johonkin. Sitten ei löydä niitä. Ja jos mulla ei ole kirjoja, ei ole kouluakaan, koska eihän siellä voi mitään tehdä. Eikä se, mä laitan ne niin hyvän piiloon, että se ei ikinä löydä. Hyvä idea. Aina nämä mun ideat niin hyviä. Itse näette mulle paljon.
Mikä olisi hyvä piilo? Ei mä tiedä. Täällä ei ikinä. Joo, melkein unohdin nää tähän, koska ei niitäkään tietysti saa. iPadin voi jättää tuohon. Kiinni. Takas nukkumaan. Yes. Tää on idea niin hyvin. Onni. Koulu alkaa. Joo, Ai niin, noi kirjat jäi tonne naapurin Pertille, niin mä en saa niitä sieltä, kun Pertti otti ne ja se luuli, että ne oli sen kirjat, niin ja se on ihan eri koulussa, niin nyt mä en tiedä, että en mä saa niitä kirjoja. Niin. En mä pysty mennä kouluun. Niin. Ai nyt aamupala ja... Ei, mä en usko, että kirjat jäi Pertille. No jäi ne kyllä. Ei jäänyt, en usko. Kato vaikka se ei oo Sä kirja. oot niin paljon valehdellut nyt. No en oo. Oot. Minne sä oot laittanut ne kirjat? En mä oo niitä mihinkään laittanut. No naapuri Pertti. Kyllä ne jossain jo. Kyllä mä ne löydän vielä. Mitä sä valehtelet? Ne kirjat on täällä. Siinä ne on. Ja sä menet kouluun. Vitsi. Jai. Ei vaan niin, meillä on vaan etkä tänään. Ei, kaikki kirjat. Ei, kun ei ollut mitään. Ei, en mä usko. Kaikki sinne.